Mikä oli se hierarkian niin kuin taso, että miten korkealle sä Brasiliassa pääsit, että niin kuin valkoisena miehenä, niin kuin vaikeaa tai kuin helppoa se on nousta siellä rikollishierarkiassa? No se on tietyllä tavalla helpompaa, koska ne tietää, että saat accessi euroihin, puntiin ja dollareihin. Joo. Niin sulla on ostovoimaa ja sulla on se kontaktiverkosto Lahden toisella puolella Mm. hallussa. Ja sitten jos sun puheet pitää, niin sitten sähän on tarpeellinen pelinappula siinä laudalla ja susta pidetään erittäin hyvää huolta. Mm. Että siinä mielessä öö, se on etu ja Mm. sut nähdään assettinä ja kaikki on taas sun kavereita ja sä oot tärkeä tyyppi ja Mm. sua kestitään ja sua kuljetetaan ja sua viedään ja tehdään mitä vaan sun eteen. Et ei tarvitse kun sormiin napsauttaa, niin voi tapahtua hurjia asioita. Niin kuin, mutta se, että öö, se on edelleen vaan yksi sen hyväksikäyttösuhteen muodoista, jossa Mm. kaksi sairasta elämäntyyliä elävää niin elää siinä sairaassa symbioosissa. Molemmat hyötyy toisistaan. Ja Niin pitkään kuin toisesta on hyötyä.